metrin siimalla 5 kilon kirjon. Joten sun pitää pistää paremmin. Tuossa on solmu. Sun pitää pistää paremmin. Pitää, nyt se pitää nostaa ylös. Väkisin nosta ne voi. Ei mialle. Väkimmäistä. Minä hakin leipän. Tossa. Syö leipä. Se solmu meni tonne. Nyt ei voi päästä löysään. Anna. Ei vaan siis. Kun se solmu on tossa. Vittu se painaa, vittu nousee avannolle, että mä saan sen solmun pois. Toivottavasti se lipesi. Mikä lipes? Solmusi. Et se ei oo solmuna enää. Muuten katkee siimat. Nyt tuli vasta mieleen. Kato. Juhani tulee. Toivottavasti ei kerkeä. Ei tuu. Ja. Motivaatio hankkia kasinkaira kasvaa. Ei sitä paljon tarvi hankkia, mulla on vaan polvet ihan märät. Onko sulla pihdit jo? Aika lähelle kasia jo. Ei välttämättä. Ainakaan tuntunut isommalta kuin mulla. Mulla Mikäs siellä tuntuu alussa niin painavaa. Tuntuu, että tossa olisi ollut, mutta ei siinä ollut. Mä ostan ne isommat pihdit niin yhteen. Komia tuolla on tuota. Ne leutapidit on siis tuolla. Ei se nyt niin kiire oo. Ei oo. Kakku plus 4. Ensin kato koukku irti suusta ja sit vasta. Juu, lyödään vaikka vettä tohon. No ei jää jaksa vettä. Ei kannata. Siis keskimmäinen katon. Eikö en mä kestä. Katon, en vaikka katon. Nyt se on. Oho, se oli. Näet. Oho, anna vetkulo. Kyllä se tulee kohta. Mä voin nostaa. Mä saan sen. Mulla on hauki. Eikö se tule? Nosta sillä siististi. Ei vittu, se on saman kokoinen kuin viimeksi. Varmaan sama kala saa. En usko. Varmaan se on jaloissa ja kaikki. Sulla menee puntari kohta. Voi vittu. No. Tenin kädet, se vituttaa. Mä voin nostaa sen. Nosta se. Se on varmaan sama kala. Laita volvi tohon. Sillä ehdolla. Voin tulla. Anna löysää. Anna löysää. Sisään. Minä leipäni ja mukana. Tuu sä tänne nostaa vaan. On se ihan hyvä. Hyvä kala. Siinä on hauki. Ei vielä. Sitten tulee putki. Se tulee. Se vemmuttaa. Se lähtis viimeksi tossa kohtaa vielä syöksyn. Oho. Niin, oho. Ota vähän viljaa. Kyllä se pitää ottaa käsillä nostaa. Ei voi. Kyllä se tulee putki. Se on niin sivussa toi. Vittu kun se tuli viimeksi. Nostokoukulla sais se, mutta ei mitään järkeä. Ei kun CR. Tiedä CR. Vittu saatana. Älkää vaan väität. No toi haukea mahtuu putkeen. Ei se mahu uimaan järveen. Vittu se on iso. Nyt se nousee. Nousee. Siis. Se on 10. Ai ei oo. Vedä äkkiä tuohon. Vedä. Tohon. Vedä pussi tänne. Mä en saa sitä sinne. Ei kauaa mennyt. Väsyttää. On kauhea mölli. No nyt vaan vetä kuvaa.